Ja radalla 1, Maksi ykkösluokassa numero 69, Porvekolu ja Pono lähtee seuraavaksi. Ohjaajana Heidi Mäki-tulokas vuorossa Tassut ry valmistautuu numero 76, Rocky 78, Porvekolu ja 79 Espanjan vesikoira Justelina. No joo, tää lensi. Niin meilläkin lenti ihan mihin sattui, koska mä yritän olla nätisti ja kauniisti, mutta ei vähän semmonen. Vuorossa numero 29, Kääpiöpintteri Viiva, ohjaaja Milka Arjakari, Etelä-Hämeen koirakerhosta. Valmistautuvat numero 31, Ella, 32, Pati ja luokan viimeinen 33, Tipi. Eikö siis? Ja